Mä oon Sari Hakkola, hedelmöityshoitobiologi. Embryoskooppi on alkioiden viljelyyn tarkoitettu inkubaattori, jossa on sisäänrakennettu kamera ja mikroskooppi. Embryoskoopin avulla saadaan alkioista paljon lisää tietoa. Nähdään, kuinka alkiot lähtee jakautumaan. Pystytään valitsemaan paras alkio siirtoon, potentiaaliset alkiot pakastukseen. Toisaalta vältetään sitten myöskin turhia pakastuksia, turhia alkion siirtoja, jos nähdään, että alkiossa on jotain ongelmaa. Embryoskooppi on vuodesta 2009 ollut markkinoilla. Suomessa ei ole muita embryoskooppeja tietääkseni tällä hetkellä kuin täällä meillä. Embryoskoopissa niitä ei tarvitse ottaa niitä alkioita ulos, vaan se kamera kuvaa niitä koko ajan. 10 minuutin välein käy kamera ottamassa valokuvan siitä alkiosta. Jos on ollut epäonnistuneita hoitoja aikaisemmin, niin voidaan ehkä saada pikkasen enemmän tietoa, että mikä voi olla syynä epäonnistuneisiin hoitoihin. Ja sitten jos lähtee raskaus ja tulee synnytys, niin on mahdollista saada itselleen video sitten tästä alkioiden jakautumisesta. Kyllä se toisaalta siinä mielessä helpottaa meidän työtä, että me ei olla niin aikaan sidottuja. Ajat, kun katsotaan tiettyjä vaiheita alkioiden jakautumisessa, niin ne on aika tarkkoja. Niin tässä kun embryoskooppi kuvaa koko ajan, niin me ei menetetä mitään kohtaa. Embryoskoopin avulla saadaan lisää tietoa alkioiden jakautumisesta. Pystytään valitsemaan paras alkio siirtoon. Turhien alkion siirtojen määrä vähenee. Tutkimusten mukaan keskenmenojen määrä vähenee. Raskaustulokset paranee. Se aika raskauden saavuttamiseen lyhenee. Eli säästetään aikaa, rahaa ja hermoja.